No heti näin tiistaina on kyllä mukava nähdä näin paljon ihmisiä, että varmasti on ollut patoutumaa ihmisillä päästä näkemään myöskin niin kuin livenä. Meillä on ollut muutama, kaikki tietää, haastavia erilaisia kriisejä tässä takana, mutta kyllähän ne myös tietyllä lailla vauhdittaa tätä, että kyllä kattoa halutaan myös lisää niin kuin lämmöneristettä ja hassu tilanne, kun raaka-aineen hinnat ja tuotteen hinnat on ollut korkealla ja silti niin kuin kysyntä huipussaan, että meillä on Protanilla hyvä tilanne nyt, kun katsotaan ensi vuoteen, että meillä on uusi tehdas valmistuu ensimmäisen vuosipuolikkaan aikana ja tulee reilusti lisää kapasiteettia, että on mitä myydä.